niinpä. Pitää siivota näitä teidän kappuja. Ei saa ajaa sitä. Elä on mustasukkainen. Minä on mustasukkainen niinkin apinanpoikainen. Ja aina on mustasukkainen. Eikö teitä päästetä? Eikö teitä päästetä? Niin. Itse ei koskaan teitä päästetä mihinkään. Ei teitä päästetä mihinkään. Voi on mitään herkkuja nytten. Voi on yhtä mitä herkkuja nytten meille. Siivousta vaan. Sinua kun se rupesi sua ajelemaan. Se kun rupesi sua ajelemaan niinkö? Rupesiko se? Missi ihmeessä se rupesi. Liinu varoittu, se jää sitten lankaa. Elä. Naruja sinne jalkoihin. Naruja jalkoihin. Ei. Onko väsyttävätön? Niin väsyttävää tämä homma on. On se niin väsyttävää. On. Mitä sinäkin yssyillä kattelet? Ja toisella on sitä se naru siellä. Varoppa nyt sitä narua, ettei jää narujalkoihin. Naruja jalkoihin niin ei oo mukavaa. Ei oo mukavissa naruja jalkoihin. Niin. Senkin pikkuapinan poikanen. Noin, hieno tyttö. Lullukka, kun se jää pisän naruun jalkoihin. Varoppa nyt. Nosta. Hyvä. Kuulkaa yhdet, niin. Yksi pikkuinen
Niin kun väsyttää mua. Mua väsyttää niin paljon. Mua väsyttää niin paljon. Joo, sä oot semmonen pulleroponi. Oot sä pulleroponi, ootko? Sieltäkö pitää sanoa? Sieltä pitää sitten rapsuttaa. Sieltä pitää sitten rapsuttaa. Lisää. Että sinun kanssasi. Et pure minua. Et pure minua, kuule.